5 minuuttia, anteeksi. Ei 5 tuntia, 5 minuuttia. Eikä 5. Wow. No joo, sillain. Jos tää video saa 50, mä teen 5 minuutin videon. Tai sitten mä voin myös tehdä ton 6 minuutin videon. Saatte ite päästä siellä niin. Jos saatte 6 minuutin video, se on sitten 6 käystä. Silloin se meneekin. Ui. Tää on vähän poikki. Tänään pelataan Edgar. Jos saatte mut kaveriksi parastaa, siis sen nimi on Liam. Wow. Mä en halua Mikko Get away from me! Great, now everyone hates me. Mut ootte ollut kivoja siellä. Te ootte tilannut mun kanavaakin. Ja kiitos siitä. Teille. Mut se ei haittaa, me voitettiin. Oliko kivaa? Kyllä oli. Mä tein Stillainu. Anteeksi, mä en tullut kertoa. Joo. Mennään seuraavalle. Tästä tulee kiva pelivideo taas pitkästä aikaa, koska mä en oo hirveesti tehnyt näitä pelivideoita. Koska siksi mä en oo vaan tehnyt näitä, koska mulla on vaan ollut vähän kiireitä ja mä en ehtinyt tehdä näitä. Et joo. Ja joo. Aika ihmetelkö, jos näin ei välillä kuulu. Mä yritän nyt, että mä en puhu. Minä. Mä en haita vaikka toi Bibi nyt kuolee, koska mä lopetan sitten videon. Bibi, yritä edes olla sitä. Ois meni muualle. Kiitos Bibi. Birdie on siellä. Jaska oli siellä. Jaska. Heippa Jaskat. Okei. Jaska, älä kuole! Mä en kestänyt jo joku 5 minuuttia. Okei, älä kuole vaan jos sä kuolet. Meidät takaa. Hei. Toi seuraa mua, mut sille ei oo suojakin. Okei, älä kuole, Bibi.
Okei. Nyt hävittiin. Mä arvoin, että ei ollut kivaa. No. Ja mä nyt sanon teille, että moikka!